Oh. Tää lähti kevyesti puristamaan. Nyt mulla on hanska liian kuiva. Onko tuo vähän tummempi mäti, mikä on niinku semmoista, ei ihan niin kypsää? No ne on päällekkäin. Se on ihan kypsää kaikki, kun se tulee näin kevyesti. Voi väliä tehdä näin vähän. Laita tuohon alas. Eli kalaa niin kuin alaspäin. Ja tästä vatsaevien kohdalta lähdetään työntämään sitä. Nyt jos se potkaisee, niin ei väännetä, vaan annatte sen olla ihan rauhassa. Eli täältä asti tulee. Täytyykö saada niinku ihan tyhjäksi sitten, että jos sinne jää, niin saako se käydä ampumassa ne muualle? Ei se ampu, jos sinne jää vähän, niin ne liukenee sinne vatsaonteloon, mutta jos esimerkiksi kirjolohe jää lypsämättä, Niin ei kertoa märkänemään sisältä. niin tai ne häiritsee sitä seuraavan vuoden tuotantoa, eli ne jää sinne kalaan. Joo. Aika paljonkin sitä loppupeleissä tulee. Ja nyt tässä ei saa sit puristella, ettei nämä mätimunat rikkoonnu, koska jos ne rikkoontuu, niin siitä vapautuu kaliumia, mikä heikentää siittiöiden liikkuvuutta. Ja nyt voitte koittaa paljailla sormilla kevyesti tota mätiä. Se on ihan pehmeä. Niin, kokeilkaa sitä mätiä. Se on ihan pehmeä. Tää oli ihan just oikeaan aikaan tää. Saat. Syö vaan. Jos tykkää ovuloituneista munasoluista, niin siitä vaan. Noin, nyt se on tyhjä. Aika tyhjäksi meni vaikka. Oh. 1 400